No niin, tervetuloa Keimola-katsojat taas kanavalle. Tällä kertaa mä seison tässä Kirkka Kutosen kummulla. Takana näkyy Kirkka Kutonen ja mulla on tässä, mä en ole ihan yksi, mulla on tässä seuraa Janne Hellström. Sä oot Keimolan uusi pääkenttämestari. Kerros vähän itsestäsi, mistä sä oot tänne Keimolaan tullut? Kiitos. Joo, nimeni on Jan Hellström ja mä oon ollut reilu 30 vuotta alalla. Ensin aloitin pienenä poikana Kurkissa ja siellä olin 7 vuotta ja sitten siirryn Peuramaalle kenttämestariksi vuonna 1995 ja siellä toimin 25 vuotta kenttämestarina. Ja nyt mä sitten päädyin tänne Keimolaan ja odotan innolla tätä tulevaa kautta. Kausi alkaa lähestymään pikkuhiljaa, että lunta ei ole paljon maassa ja ainahan se tulee nopeasti toi kevät ja se kausi. Kenttämestareet on erilaisia ja vähän painottaa eri asioita. Millainen filosofia sulla nyt olisi tähän kentähoitoon liittyen? Kun otat nyt tämän uuden tehtävän vastaan ja uusi paikkakin on, niin oot varmaan vähän miettinyt sitä, että millaisia asioita lähdet viemään. Joo, kyllä mun semmoinen filosofia on, yritän parhaani mukaan hoitaa kenttä niin, että se olisi aina hyvässä kunnossa. Eli se, että niin kun pelaajat ensin, ehkä vähän liiankin paljon joskus, mutta se, että ymmärrän sen, että kun sä tuut pelaamaan, niin sä odotat, että mullekin se kenttä taas on tehty hyvään vireeseen, niin siihen mä panostan. Ja sitten mikä mä tässä kiertelin vähän, niin tuun niin kuin panostaa siihen, että kentän muoto, eli väylien muotoiluun tullaan tekemään vähän muutoksia tässä Keimolassa. Ja vähän ollaan keskusteltu siitäkin, että greenien ympäristöt vähän muuttuisi ja ehkä juuri väylien muotoilu, niin kuin sanoit, ja forealueitakin vähän mietitään uudestaan. Nämä on ollut niitä, mitä on ollut listalla. Miten sä näet nyt nämä peruskorjaukset, jotka on tehnyt? Sä oot ehtinyt nyt tutustumaan siihen tällä Kirkan puolella. Joo, tässäkin meillä on takana peruskorjattu greeni ja täytyy vaan ihailla, että hyvin on hommat tehty, että kaltevuudet on oikein ja innolla odotan, että päästään niiden kimppuun ja että pelaajat pääsee siihen kokeilemaan, että tämä on todella hyvä asia Keimolassa, että satsataan peruskorjauksen. Kenttä vaatii sitä. Onko niin, että päästään aika tuossa kauden alussa ja pelaamaan näille uusille alustoille? Kyllä, mutta jos nyt kenttä, mitä meillä nyt on niin kuin suunnitelmissa, että huhtikuun alussa ehkä päästään pelaamaan, niin kyllä tämä Kirkka 1-9 joutuu vielä odottaa viikko tai kaksi, että sen verran täytyy malttaa, että saadaan nurmi kunnolla kiinnitetty siihen maaperään. Avataan varmaan joku muu kokonaisuus ennen tätä Kirkka A:ta tai tätä etuisyä, mutta kaiken kaikkiaan niin eikö ole kuitenkin niin, että aikakauden alusta kuitenkin päästään pelaamaan noille greeneille, kun nyt vähän maltetaan ihan ne ensimmäiset viikot. Kyllä, että jos ei nyt heti pääsiäisenä, niin sitten pääsiäisen jälkeen. Tämä on tavoite. Oikeastaan kysyn sulta ihan viimeisenä tässä, että millainen mielikuva sulla oli Keimolasta, kun aloit harkitsemaan, että tulisitko tänne ja onko sen mielikuva nyt jotenkin muuttunut sitten tässä muutaman viikon ajan, kun olet töissä ollut? No ei paljon, tai tietyllä tavalla joo. Mulla oli semmoinen mielikuva, että kun se on rakennettu myös Keimola tässä, varsinkin Kirkka ja sitten osa Sarasta semmoisen alaville maille, että se on hyvin märkä. Nyt olen tässä talven aikana kävellyt kentällä olen yllättynyt, että ainakin näin näyttää niin paljon vettä, kun on satanut, niin ei ole niin märkä. Ja se, mitä mä tiesin, on, että täällä tehdään peruskorjannuksia. Että se on tärkeä. Se oli positiivinen asia ja vaikutti myöskin siihen, että olet kiinnostunut tulemaan sitä. Joo, koska se on niin kuin, se on kivaa puuhaa. Tehdään jotain hyvää. Joo, kiitoksia ja oot lämpimästi tervetullut ja tästä tämä yhteistyö nyt sitten alkaa.